Moi moi. Lauantaina on tärkeä keikka, niin pitää saada tää tukka kondikseen. No, mähän käyn aina täällä Salon Magicillä ja Keeti aina hoitaa mun frisyyrin kondikseen. Mennään katsoa, onks Keeti paikalla. Päivää. No niin, sieltä tulee Keeti. Saatko tukan kuntoon? Saan. Onko varma? On ollut ennenkin. Saan. Selvä. Kappahan me laitetaan. Asun paikassa, jossa elämä on nopeaa ja lyhyttä. Asun Lahdessa, Liipolassa, naapureina rosvoja kyttää. Tähän alkaa olemaan valmis. Joo. 2 tuntia meni Keetille, että se saa näyttää siltä, että se on huolettomasti sekaisin. 2 tuntia? 2 tunnit se tunti. Ei se mitään, tää on hyvä. Tulkaa käymään, tää Salon Magic lukee tuolla takavirrassa. Täällä on kivoja lippoja, nää laittaa sakset heilumaan. Tai veitsi. Niin veitsi. Noniin, mä oon laittanut tukkani nyt kuntooni. Tulkaa sit lauantaina tsiikaamaan mössölle, miltä se näyttää. Mun osuus on toistaiseksi hoidettu. Teidän vuoro on nyt kerran hakee ennakkoliput. Nähdään mössöllä lauantaina. Moi. Altakulmain mulkoilevat tummin Elkein kylän tutut miehet toisiaan. Asun paikassa, jossa elää.